save. Oh, oh. Tätä se on meillä aina. No morjes. No niin, jätkät. Nyt mestoin. Sitä ei tullut kameralle, eihän vittu kai tullut kameralle. Ja tää oli ihan vittu hyvä. Jep. Ha ha ha!
tänne niin kuin leppois. Mitä voi vaatua? Terveisiä äitille. No vittu, se on helppoa nauraa sieltä. Tuu tänne vittu. Tuu tänne ime näitä bissejä vittu. Paina kutonen siitä sun vittu valikosta ja paina se bisse auki vittu. On helppoa nauraa siellä vittu. Vittu, sorry. Ysi. Paina ysi. Paina ysi. Joo. Se on hyvä vetää läpi, kun alat stedaa tätä. Vittu, tää on urheilu. Mitä te kelaa? Vittua te teette, jätkä.